Nyt katsotaan, mikä näistä akkusahoista menee parhaiten puuhun. Et meillä on tässä nyt tämä uusi Husqvarnan 540 ja sitten on tämä Stihlin MSA 220, joka nyt, näiden pitäisi olla suunnilleen yhtä hyviä. En tiedä, onko kukaan ainakaan Suomessa ennen näitä niin kuin rinnakkain sahannut. Meillä on tarkoitus leikata tällainen niin kuin yhtäjaksoisen sahauksen näistä noin parikymmentsenttisistä koivupölleistä kiekko ja ottaa aikaa ja katsotaan, että kumpi nyt purasee paremmin. Ei yhtään kärsi painaa. Ei, 9,51. Otetaan uusi. Stop. 9,3. Piste 8, 7, 9. Piste 26. No tuntumahan oli se, että Husqvarnassa niin ketjunopeus on korkeampi ja vääntöä enempi ja selviytyy näistä 3 pöllistä niin nopeammin kuin mitä Stihl. Stihl kyllä kiertää, mutta se niin kuin vääntö loppuu, että ei kestä yhtään painattamista tässä sahaustestissä. Että tavallaan niin kuin puhti loppuu sitten. Molemmissa oli paketissa olevat aivan uudet ketjut. Että ensimmäistä kertaa niin kuin sahattiin näitä kiekkosahauksia. No osittain tätä sahausaikojen ero, mitkä oli siis selkeästi Husqvarnan hyväksi, selittää varmaankin se, että tämä Huskun ketju on selvästi kapeampi kuin Stihlin ketju. Eli tämä kulkee 1,1 millin ketjuuras ja tässä on 1,3 eli tämmöinen normiketju. Mutta joka tapauksessa nyt täytyy huomata, että nämä on ne vakioketjut, joilla näitä myydään, jolloin nämä meidän sahausajat kuvaa silleen näiden sahojen vakiovarusteluun. No nyt meillä on mitattua dataa näistä. Tässä nyt saatiin vastaus muutaminkin kysymyksiin, mitä tässä näitä akkusahoja kokeiltaisiin on tullut esille, mistä on tullut vähän jälkipuheitakin, niin tämä leikkuuteho-asia tuli nyt tällä kokeilla kyllä aika niin kuin selkeästi todennettu. Eli tämä Husku vei tämän 3 pöllin setin sen niin kuin 7,3 sekuntia, ollen niin kuin tämän joukon ylivoimaisesti tai selkeästi paras. Ja tämä akkustiili, mikä nyt ominaisuuksilta on hyvin lähellä tuota Huskua, niin vie samat pöllit 9,4 sekuntia. Ja sitten se, mitä me ei oli sitten osattu kyllä odottaa, tai niin kuin yllätti meidät, että tämä legendaarinen MS200 Stihl, mikä nyt pyörii korkeilla kierroksilla ja mitä pidetään nyt tämmöisen niin kuin legendaarisen pöllisahan, niin se ei kyllä pärjää kummallekaan näistä. Et se hävisi niukasten täällä akkustiilille. Et jos tämä vei nämä pöllit 9,4 sekuntia, niin täällä menee 10 enemmän noin niin kuin keskimäärin toistot laskien. Et kyllä nämä akkusahat nyt kun joku vielä sen akun keksii, mikä kestää koko päivän metäs, niin ei meidän niitä bensakanistereja sit enää tarvitse vielä, mutta toistaiseksi täytyy. Ja sen verran vielä kuriositeettiin, että kokeiltiin sahat tämä sama setti tämmöisellä 47-kuutioisella Jonssin oikealla ammattimoottorisahalla, niin se vei tämän nipun poikki 5,6 sekunnissa, että kyllä nämä vielä niin kuin pikkusen on takamatkalla. Ja hei, lopuksi nyt sitten vielä semmonen juttu. Juttelin eilen Syväsen Pekan, eli somessa Paavo Puuntuottajan
tunnetun hahmon kanssa ja hän ihmetteli kovasti, että miksi Metsälehden videoiden lopussa ei kehoteta peukuttamaan tai käsketä seurat meidän YouTube-kanavaa. Eli nyt käsketään. Jos vähänkin tykkäätte tämänkaltaisesta kamasta, niin klikatkaa peukkua ylöspäin ja alkakaa nyt hemmetis seuraamaan meidän YouTube-kanavaa.